Kamala tupakan haju. Ei haittaa, Febreze poistaa haju. Febreze on uudenlainen tapa poistaa haju kankaista. Suihkutan verhot, matot ja sohvan. Febreze! Rakastan makua, vihaan hajua. Pidän siitä, vihaan sen lemua. Febreze ei peitä pahaa hajua alleen, vaan tunkeutuu kuituihin ja poistaa hajun turvallisesti. Kun se on kuivunut, on hajukin poissa kokonaan. Se tehoaa. Huuhtelaineiden lähellä. Febreze poistaa pahan hajun kankaista kokonaan. Se tehoaa jopa näihin.